Silloin nähdään, mutta sitä ennen puhutaan monesta muustakin aiheesta ja ensimmäiseksi puhumme venäjän kielestä. Tervetuloa Olavi Filppula Market-visiosta. Kiitos. Ja tervetuloa myös varapuheenjohtaja Maria Mononen-Aaltonen Suomen Venäjän opettajat ry:stä. Kohta palaamme teidän kanssanne tähän venäjän kieliaiheeseen ja siihen, miksi venäjän kielen opiskelu on hiipunut Suomessa. Mutta ihan tällaiseksi evästykseksi ja innoittimiksi katsomme, minkälaista Pietarissa on. Se on nimittäin varsin suosittu kohde venäjän kielen opiskelijoille ja tuossa kaupungissa toimii jopa 20 kielikoulua ja määrä kasvaa koko ajan. Oppilaita tulee eri puolilta maailmaa, mutta kuinka ollakaan meidän suomalaisten osuus on siellä ihan häviävän pieni. Venäjän tunti pietarilaisessa Liden et Dentsin kielikoulussa. Opiskelijat ovat ulkomaalaisia, opettajat venäläisiä. Koulun johtaja sveitsiläinen Walter Dentz tuli Pietarin heti Neuvostoliiton romahdettua ja perusti kaupungin ensimmäisen yksityisen kieliopiston. So when we started together with a Swedish friend, it was very much a student initiative. I mean, we were young, had nothing to lose, and wanted to see the potential of Russia, and especially St. Petersburg, which already at that time I considered as one of the most beautiful cities in the world. So it was a very naive idea. Alku oli vaikea, mutta Dentz jaksoi sinnitellä. Nyttemmin hänen yrityksensä on kasvanut runsaan 20% vuosivauhtia. Kurssilaisia oli viime vuonna noin 700 eri puolilta maailmaa, suomalaisia tuskin nimeksikään. Dentz työllistää yli 20 opettajia, joista huomattava osa on värvätty Pietarin lukuisista yliopistoista. Talon voimavarana ovat juuri pätevät opettajat. Dentz myös hyötyi siitä, että oli ensimmäisenä markkinoilla. Zyyrihiläinen mainonnan suunnittelija Claude Schaub halusi opiskella oman maanmiehensä kielikoulussa. Ich bin mit den Lehrern hier sehr zufrieden, weil ich finde, sie sind sehr geduldig und sie machen eine sehr gute Methode zum Lernen. Ich finde, sie schreiben immer alles auf, das man wissen möchte und man kann alles fragen und sie haben immer die Antwort dazu. Today, I think 1/2, maybe 2/3 of our customers have a practical reason to study Russian because either they want to work here or they want to work with Russia, with Russian partners. Yksi Dentzin kilpailijoista on Derzhavinin kielikoulu. Se toimii 1700-luvulla rakennetussa upeassa palatsissa, jonka Katarina Suuri lahjoitti suosikilleen runoilija Gavril Derzhavinille. Mahtavat historialliset puitteet ja tehokkaaksi mainostettu opetus ovat koulun valtteja. Koulun piiriin kuuluu myös museo ja teatteri. Piharakennus remontoidaan hotelliksi. Kielikoulu on juuri avattu. Ensimmäiset opiskelijat tulevat lähipäivinä Ranskasta ja Japanista. Valtion tuki tietenkin vääristää kilpailua, mutta näinhän on käynyt lännessäkin. Entäpä sitten Pietarin ja Moskovan välinen kilpailu kielimatkailussa? Не секрет, все знают и в Москве тоже, что Петербург считается культурной столицей России, и у нас сохранен исторический культурный центр, который позволяет иностранцам погрузиться и лучше понять культуру русского языка. Этим у нас, конечно, есть преимущество перед Москвой. Pietarissa toimii arviolta 20 kielikoulua. Määrä on vielä vaatimaton, mutta kasvaa koko ajan. Kielimatkailu on antanut työtä paitsi kielenopettajille, myös lisätuloja pietarilaisille perheille, mihin kielikurssilaiset yleensä majoitetaan. Rima Smirnova ryhtyi 3 vuotta sitten majoittamaan ulkomaalaisia opiskelijoita. Hän ajatteli, että samalla ehkä kohentuisi hänen 17-vuotiaan poikansa vieraiden kielten taito. А потом мне стало интересно общаться. Очень часто мы с ними ездили куда-то. Вот с Клодом пока не получилось, потому что у меня сейчас ремонт квартиры, и я должна постоянно в выходные заниматься еще ремонтом. Remontista huolimatta harva kielikurssilainen asuu Pietarissa yhtä mukavasti kuin Claude Schaub. Also ich habe mich eigentlich immer dafür mal interessiert, seit ich vor 2 Jahren hier in St. Petersburg war, für eine kurze Reise. Wir waren mit dem Wagen bis hierhin gefahren und seitdem hat es mich eigentlich extrem interessiert. Ich brauche das Russisch nicht für den Beruf, sondern es wirklich mehr als Hobby. Venäjä on valtavan iso myös kielialueena, ja jos se integroituu entistä tiiviimmin maailmantalouteen, kasvaa myös kielimatkailu.